5G-momentumin uutisia 23. marraskuuta 2022. Tässä jaksossa kuulette, miten 6G:tä edistetään juuri nyt. 5G Heart-tutkimushankkeesta, avaruusteknologian kehityksestä ja uutisia mobiilioperaattorilta. Traficomin johtava asiantuntija Heidi Himmanen, työskentelet 6G:n kanssa. Mitä se tarkoittaa? Niin, 5G-matkaviestin teknologiaa tähän ollaan nyt ottamassa käyttöön, mutta 6G-tutkimus on jo käynnissä. Ja nämä matkaviestin teknologiathan tulee tämmöisenä sukupolvina. Noin 10 vuoden välein tulee uusi sukupolvi ja sen takia 6G-teknologia on nyt jo tärkeä kehittää ja tutkia. Ja me halutaan Traficomissa myös olla mukana tukemassa tätä 6G-työtä ja omalta osaltamme ymmärtää, miten se tulee muuttamaan maailmaa. 6G auttaa kestävän kehityksen tavoitteiden saavuttamisessa. Ja se yhdistää fyysisen, digitaalisen ja biologisen maailman. Tulevaisuudessa päätelaite on varmaan muutakin kuin älypuhelin. Esimerkiksi miljardit koneet, laitteet, ihmiset, ajoneuvot, robotit ja dronet liittyy pilveen tekoälyn optimoiman verkon kautta. 6G on vähän niin kuin verkkojen verkko tai eri verkoista muodostuva verkko. Monesta eri verkosta muodostuva verkko. 6G tuo käyttöön myös verkkojen hajautuksen, reunalaskennan. Ja se mahdollistaa esimerkiksi sellaisia käyttötapauksia kuin hologrammikokoukset, eli tämmöisen aidon virtuaalisen ihmisten välisen vuorovaikutuksen. Näitä hologrammikokouksia kutsutaan myös nimellä digitaalinen teleportaatio. Oikeasti voit syödä vaikka illallista ystäväsi kanssa, vaikka itse olet Helsingissä ja hän on Tokiossa. Lisäksi nämä satelliittitekniikat yhdistyy myös 6G:hen. Ja mahdollistaa sitten globaalit yhteydet maalla, merellä ja ilmassa. Me Traficomissa teemme aktiivisesti yhteistyötä 6G-kehittäjien kanssa. Suomalaiset 6G-toimijat haluavat olla maailman parhaita. Ja me halutaan auttaa tässä tavoitteessa. Näitä 6G-kehittäjiä ovat esimerkiksi 6G Flagship Oulun yliopistosta, 6G Finland -verkosto ja esimerkiksi eurooppalaisen 6G-lippulaivan laiva Hexa X, jota vetää Suomen Nokia. Ja teemme myös ministeriöiden kanssa tiiviisti yhteistyötä ja Business Finlandin kanssa liittyen 6G:hen. Ja tuetaan monia eri tulevia tutkimushankkeita 6G:hen liittyen. Me ollaan yhdessä Oulun yliopiston kanssa mukana vaikuttamassa kansainvälisessä televiestintäliitto ITUssa 6G-visiotyössä. Se valmistuu ensi kesänä. Ja siinä määritellään, mitä 6G:llä tulevaisuudessa tarkoitetaan. Siinä on läpileikkaavia teemoja, on kestävä kehitys ja turvallisuus. Ja tämä vision mukaan niin kun kehitetään edelleen 5G:n ominaisuuksia huippunopeasta laajakaistasta ja laajasta esineiden internetistä ja automaatiota ja robotisaatiota tukevasta luotettavasta reaaliaikaisesta viestinnästä. Mut lisäksi 6G-verkkoihin yhdistyy tekoäly ja verkon käyttäminen ympäristön havainnointiin. Ja tosiaan 6G:ssä yhdistyy myös erilaiset verkot tuoden yhteyksiä kaikkialle. Sen lisäksi me pidetään tärkeänä myös, että paikallisten verkkojen toteuttamismahdollisuudet kehittyvät entisestään. Mä toimin itse myös tämmöisessä eurooppalaisessa radiotaajuuspolitiikkatyössä tämmöisen RSPG-työryhmän tai tämmöisen alaryhmän puheenjohtajistossa, jonka tarkoitus on luoda yhteinen näkemys siitä, miten taajuussääntelyn tulisi tukea 6G-kehitystä. Tämä on Euroopan komissiolle neuvonantava työryhmä.
Ja kuskien kehittämisen tavoitteiden lisäksi me tunnistetaan mahdollisia vaikutuksia taajuustarpeisiin, ymmärretään paikallisverkkojen lisääntyvä merkitys, satelliittiverkkojen kytkös kokonaisuuteen ja sitten tarvetta taajuuksien yhteiskäyttöön ja lupakäytäntöjen joustavoittamiseen. Kuskeahan pystyy tulevaisuudessa hyödyntämään kaikkia eri mobiilitaajuuksia, ihan sieltä UHF-taajuusalueelta näitä matalampia taajuuksia sitten sinne millimetrialoille asti ja jopa korkeammalle. Ja myös sinne ihan jopa terahertseihin asti on visioitu, että 6G hyödyntää taajuuksia. Ja maailman radioviestintäkonferenssissa vuonna 2023 niin tullaan sitten neuvottelemaan tulevaisuuden taajuuksien käytöstä myös sitten 6G:lle. Jos haluat kuulla lisää aiheesta, niin tammikuussa tieteenpäivillä keskustelemme Helsingin yliopiston Porttaaniassa otsikolla Alku ja 6G:n ytimestä. Olen mukana tämmöisessä paneelikeskustelussa, jossa puhutaan siitä, että miten Suomessa tehtävä tietoliikennealan huippututkimus vaikuttaa globaaliin kehitykseen ja mikä on sääntelyn rooli uuden 6G-teknologian tutkimuksessa, kehityksessä ja käyttöönotossa. Tervetuloa! Kiitos johtava asiantuntija Heidi Himmanen Liikenne- ja viestintävirasto Traficomista. VTT mikroelektroniikan ja kvanttiteknologioiden johtaja Tauno Vähä-Heikkilä. Mitä VTT:llä tehdään tällä hetkellä satelliittien kanssa? Joo, no satelliittien kanssa tehdään VTT:llä hyvinkin monenlaisia asioita. Viimeisimpinä ehkä on, jos katsotaan kokonaisuuksista, on tämmöiset pienet satelliitit ja pieniin satelliitteihin liittyvä tutkimuskehitystoiminta, jossa suomalaiset on mennyt aika etukenossakin maailmalla liittyen sekä tietoliikennepuoleen että toisaalta sitten uusiin sensoriteknologioihin. Ja jos tietoliikennepuolta katsotaan, niin pienet satelliitit ja niihin liittyvät, voisi sanoa, niistä tehdään konstellaatioita pienistä satelliiteista. Eli tarkoittaa, että meillä on vaikka yhden satelliitin sijasta 100 satelliittia matalilla kiertoneroilla, ja niillä voidaan toimittaa tietoliikenneyhteydet. Esimerkiksi Ukrainassa nyt on nähty, miten pienet satelliitit on ollut hyvin tärkeässä roolissa, jolla siellä on pystytty tuottamaan tietoliikenneyhteydet ukrainalaisille, vaikka maan tietoliikenneverkkokin on välillä kokonaan maan tasalla, eli pois käytöstä. Niin oikeastaan tähän vähän samantyyppisiä teknologioita me ollaan VTT:lläkin oltu kehittämässä yhdessä suomalaisten yritysten kanssa ja semmoisella kulmalla, että millä saadaan erityisesti suuria tietoliikenteen siirtonopeuksia aikaiseksi tulevaisuudessa. Ja VTT:llä meillä nyt yksi tämmöinen viimeisimmistä kehitysprojekteista on ollut Euroopan avaruusjärjestön WKUPE-satelliitti, eli KUPE tulee siitä, että ne on tämmöisiä CubeSat, voisi sanoa, yksi cube, eli kuutio, on noin litran kokoinen tilavuus, ja sitten kun puhutaan CubeSateista, niin niissä on useita tämmöisiä litran kokoisia palikoita yhdessä. Nyt me ollaan tehty tämmöinen tietoliikennesatelliitti yhdessä Kuvaspacein kanssa, tai se oli Reactor Space Lab silloin, niin tietoliikennesatelliitti, joka on noin 2-3 maitopurkin kokoinen, ja sillä voidaan tehdä erittäin nopeita tietoliikenneratkaisuja tulevaisuudessa tämän tyyppisillä satelliiteilla. Ja se, mitä me ollaan nyt tehty, niin on satelliitti, joka toimii noin 10-15 kertaisilla taajuuksilla, ehkä suuremmillakin verrattuna nykyisiin 5G-tietoliikennejärjestelmiin ja matkapuhelimiin. Eli se satelliitti toimii 76 GHz taajuudella, mikä on niin ensimmäistä kertaa maailmassa, mitä tämän tyyppistä työtä on tehty ja toteutettu. Ja me pystytään ottamaan myös vastaan tätä signaalia VTT:lle Espooseen. Ja myös samassa projektissa sitten ollaan Itävaltaan otettu tietoliikenneyhteys avaruudesta. Suurin osa tämänhetkisestä tietoliikenteestä maapallolla tapahtuu maanpäällisillä verkoilla, mutta satelliitit, niistä voi olla apua hyvinkin monessa eri tapauksessa. Niin kuin
Esimerkiksi Ukrainassa on nyt ollut sodan aikana paljon apua tietoliikenteestä ja myös kuvantavista satelliiteista, jotka on tuonut tilannekuvaa. Eli kuvia, mitä tapahtuu missäkin. Mutta myös, jos mietitään siviilisovelluksia ja 5G:tä ja 5G näitä evoluutioita tai 6G:tä, niin niissä tulee olemaan satelliittitietoliikenne osana näitä kokonaisjärjestelmiä. Ja Suomessa on erittäin hyvät matkapuhelinverkot, eli välttämättä niin kuin tiedonsiirtoon satelliitista matkapuhelimeen, niin se ei välttämättä ole ensimmäinen sovelluskohde Suomessa. Mutta sitten, jos mennään niin kuin vähän harvemmin asutuille alueille tai isompiin valtioihin, niin kuin Yhdysvallat esimerkiksi, tai Keski-Eurooppa tai Pohjois-Suomikin, niin siellä yksi haaste on, että ei voida rakentaa niin tiheitä matkapuhelinverkkoja, että meillä olisi aina erittäin hyvät matkapuhelinyhteydet. Ja silloin satelliiteilla voidaan tuoda sitten paikallisesti esimerkiksi johonkin kylään, pieneen kaupunkiin, se satelliittitietoliikenneyhteys, jossa se jaetaan sitten maan päällä normaalilla matkapuhelinverkolla. Mutta toinen tapaus sitten, mikä ehkä näkyy teollisuudessa, niin on esimerkiksi laivaliikenne, eli satelliiteilla pystytään tuomaan laivoihin ja tuodaan nykyisinkin jo tietoliikenneyhteyksiä. Mutta on nähtävissä, että nämä piensatelliittikonstellaatiot, niiden avulla pystytään tuomaan suuremmat tietoliikennenopeudet ja pienemmät viiveet tiedonsiirtoon. Eli varsinkin kun mennään kohti autonomisempaa ajamista niin maan päällä kuin merellä ja erityisesti myös ilmassa, niin silloin satelliitit tarjoaa nopeita tietoliikenneyhteyksiä ja pienempää viivettä kuin ehkä siis varsinkin pienet satelliitit verrattuna näihin isoihin satelliitteihin. Ja lentoliikenne esimerkiksi on lentoliikenne, siis matkustajalentokoneet, mutta myös nyt sitten kun tulee droneja ja muuta ilmassa olevaa liikennettä enemmän tulevaisuudessa, niin satelliitit nähdään myös siellä maanpäällisen tietoliikenneverkon hyvänä lisänä. Viimeaikainen maailmanpoliittinen tilanne on myös osoittanut sen, että yhteiskunnan kriittinen infrastruktuuri on aika haavoittuvaa ja tämä voi tietysti tapahtua Suomessakin, että täältä tietoliikenneyhteydet häviävät syystä tai toisesta jossain vaiheessa ja silloin satelliittitietoliikenne on yksi ratkaisu siihen, että miten toimitetaan tai saadaan tietoliikenneyhteydet koko Suomenkin kokoiselle alueelle ja erityisesti nämä piensatelliittikonstellaatiot mahdollistaa sitten joustavankin tietoliikenneyhteyden jakamisen ympäri Suomea ja kriittisille toimijoille tietysti erityisesti. Kiitos VTT:n mikroelektroniikan ja kvanttiteknologioiden johtaja Tauno Vähä-Heikkilä. VTT:n erikoistutkija Jarno Pinola, kerro 5G Heart-hankkeesta. Joo, eli 5G Heart-hanke on näitä Horisontti 2020 5G-hankkeita, suuri sellainen ja pitkä. Meillä on 3,5 vuotta kestänyt 5G-kokeilut 5 eri Euroopan maassa. Me on tehty kokeiluita terveydenhuollon palveluilla, me on keskitytty ammattiautoilumaailmaan ja meillä on myös sitten kolmantena tämmöisenä teollisuuden alana ollut kalanviljely, eli hyvin erilaisia teollisuuden aloja, erilaisia palveluita, erilaisia konnektiviteettitarpeita, joita me on pyritty sitten 5G-kokeiluilla, 5G-teknologialla selvittää ja ratkaisemaan näiden teollisuuden alojen ongelmia ihan käytännössä. Eli meillä on nämä kolme teollisuuden alaa, joista meillä on projektin konsortiossa ollut hyvä edustus ihan yritysten puolelta ja he on tuoneet meille käytännön ongelmansa ratkaistavaksi tähän projektiin. Terveydenhuollon ala meillä on tässä projektissa ollut ehkä niin kuin eniten loppukäyttäjävetoinen, eli meillä on operaattoreiden, tutkimuslaitosten, 5G-laitetoimittajien lisäksi ollut tässä projektissa mukana ihan sairaaloita ja ambulanssipalveluita eri Euroopan maista tuottamassa meille palautetta siitä, että kuinka he näkevät 5G:n roolin heidän työssään, ja me on näiden käytännön kokeiluiden kautta
kautta tosiaan saatu sitten ihan teknistä dataa 5G:n soveltuvuudesta terveydenhuollon palveluihin ja sitten loppukäyttäjien palautetta siitä, että kuinka he kokevat, että 5G-konnektiviteetti on auttanut heitä tekemään heidän työnsä paremmin. Projektin terveydenhuollon puolella projektin suurena visiona on ollut mahdollista sairaala ilman seiniä, eli tuoda terveydenhuollon palvelut mahdollisimman kattavina kaikkien saataville riippumatta missä he asuvat tai missä päin Suomen maata esimerkiksi heillä hätä sattuu tulemaan. Ammattiautoilun puolella me on keskitytty 5G-kokeiluissa sitten siihen, kuinka tämmöisellä niin kuin korkean suorituskyvyn konnektiviteetillä me pystytään tukemaan esimerkiksi autonomista tai automatisoitua ajamista paremmin, kuinka me pystytään tarjoamaan ammattiautoilijoille palveluja dataverkkojen kautta liittyen ihan siihen autoilun turvallisuuteen, mutta sitten myös näiden autojen omien järjestelmien päivitykseen tai muuhun autoihin lähetettävän sisältöön liittyen. Eli tälläkin ammattiautoilun puolella niin skaala on ollut hyvin laaja, eli meillä on hyvin kriittisiä palveluita, joita me on testattu, mutta sitten myös semmoisia ihan erillisiä tukipalveluita, eli 5G-verkkojen suuntaan myös ammattiautoilun puolelta vaatimukset ovat olleet hyvin erilaisia. Tai ammattiautoilun puolella meillä on ollut hiukan teknisempi lähestymistapa näihin 5G-kokeiluihin kuin esimerkiksi terveydenhuollon puolella, että me olemme käyttäneet eri standardointiorganisaatioiden tavoitearvoja 5G-suorituskyvylle meidän mittarina sitten ammattiautoilun palveluja kokeiltaessa. Teknisempi lähestymistapa on tuonut sitten esille ammattiautoilun puolella tämmöisiä teknologia käppejä, jotka me pystymme sitten projektin puolelta kommunikoimaan standardointiorganisaatioiden suuntaan suosituksina tulevista toiminnallisuuksista, joita 5G-verkoissa tarvitaan. Kalanviljely kolmantena teollisuuden alana projektissa tarjoaa jälleen hyvin erilaisen vaatimuskattauksen 5G-verkoille. Kalaviljelylaitokset ovat yleensä hyvin syrjäisissä paikoissa. Tällä hetkellä heidän toimintansa ovat pääasiassa manuaalisesti hoidettuja, eli periaatteessa kaikki konnektiviteetti, joita heille saadaan tuotettua, vie heidän palvelujaan eteenpäin. Mutta tämä 5G-HART-projektin näkökulmasta on esimerkiksi paljon tutkittu käyttötapauksia, joissa tekoälyn avulla optimoidaan kalan tuotannon eri toiminnallisuuksia, ja sitä varten tarvitaan sitten 5G-suorituskykyä hyvin erilaisissa käyttötapauksissa liittyen videon siirtoon ja tähän tämmöiseen niin kuin tekoälyn massadatan siirtämiseen. Ehkä niin kuin yleisenä löydöksenä kaikkien näiden kolmen teollisuuden alan 5G-kokeilujen kautta tässä projektissa on päädytty lopputulokseen, että vaikka 5G tällä hetkellä vielä kaupallisessa muodossaan pääasiassa tarjoaa palveluita ihmiskäyttäjille, niin teollisuuden alatkin pystyvät jo monia ongelmia ratkaisemaan tämän hetken 5G-teknologioilla. Optimoitavaa vielä riittää, mutta palvelut, joita me pystytään tällä hetkellä 5G:llä toteuttamaan, ovat jo huomattavasti kehittyneempiä kuin mihin 4G-verkoilla esimerkiksi pystytään. Projektin loppumateriaalina on tuotettu paljon tietoa mittauksista ja tuloksia on sekä loppukäyttäjien että verkkojen näkökulmista saatavilla marraskuun lopussa projektin nettisivulta www.5ghart.org, joten kiinnostuneet löytävät sitten sieltä iltaluettavaa varmasti joulukuuksi.
Kiitos VTT:n erikoistutkija Jarno Pinola. DNA:n toimitusjohtaja Jussi Tolvanen, miten 5G on hyödynnettävissä? No 5G on laajalti hyödynnettävissä, eli 5G:hän kattaa erittäin suuren osan suomalaisista. Meidän verkko kattaa melkein 80% suomalaisten asuinpaikoista jo nytten. Eli siinä mielessä 5G on laajalti saatavissa Suomessa, ja 5G:stä sitä kautta saadaan nopeammat yhteydet, lyhyemmät viiveet verkossa, ja voidaan sen kautta tuottaa uuden tyyppisiä palveluita ja parempaa asiakaskokemusta niin kuluttajille kuin yrityksille. Geopoliittisen tilanteen myötä on tullut paljon kyselyitä siitä, että miten sähkökatkokset vaikuttaa kuluttajayrityksen viestintäpalveluihin. Ja tosissaan niin kuin Suomessahan viestintäverkot on varmistettu sillä tavalla, että siellä on niin kuin akustot tukiasemia yhteydessä, jolla voidaan varautua sähkökatkoihin. Et toki silloin se tyypillisesti tietyn ajan jälkeen niin kuin verkon nopeudet hidastuu kyllä, mutta peruspalvelut sieltä on saatavilla. Eli siinä mielessä ollaan hyvin valmistauduttu. Samaa hengenvetoa on toki sitten, jos ajatellaan niin kuin taloyhtiöissä, jos on aktiivisia verkkokomponentteja ja muuta, niin niissä välttämättä sitten, niin siellä ei ole akustoja, eli siinä mielessä se, että vaikka meidän verkko toimisi, niin välttämättä sitten se kiinteä laajakaista ei toimi joka paikassa ja muuta. Että tässä niin kuin paljon asioita tapahtuu, ollaan tosi hyvin valmistauduttu, ja toki kannustan kaikkia suomalaisia siihen, että on myös itse valmistautunut siihen, että tämmöisiä katkoksia voi tulla, voidaan nähdä erinäköistä kiusantekoa, me kyllä siitä selvitään, se ei ole silleen mitään kummallista, ja netistä löytyy todella hyvä sivusto, tämmöinen kuin 72tuntia.fi, jossa on hyviä ohjeita siihen, että miten meidän jokaisen kannattaa varautua, jos tulee sähkökatkoja tai muuta, niin osataan sitten toimia fiksusti. No asiakkaalta löytyy paljon hyviä esimerkkitapauksia 5G-hyödyntämisestä. Löytyy esimerkiksi suunnittelufirmaa, joka tarttee käytännössä, ihmiset tekee etätöitä, tehdään mökeiltä, tehdään kotoa, muuta tehdään myöskin liikkuvasti töitä, niin silloin he käyttää tämmöistä 3D-suunnitteluohjelmistoa, joka toimii pyörii pilvipalvelussa, niin käytännössä silloin tämmöiset niin kuin lyhyet viiveet, eli puhutaan latenssista, niin se pitää olla, viiveinen pitää olla mahdollisimman pieniä, jotta se 3D-mallinnus sit itse asiassa käytännössä pyörii. Samalla nähdään esimerkiksi julkishallinnossa paljon tapauksia, missä on niin kuin liikkuvia laitteita, jossa on verkkoyhteys, ja sieltä tarvitaan hakea, on se sitten potilastietoa tai muuta tietoa, niin sitä, silloin kun se latenssi tuodaan, niin kun viedään pieneksi, niin se saattaa olla niin kun viiveet, että se haetaan vaikka potilastieto, niin se saattaa olla pari sekuntia verrattuna siihen, että se aikaisemmin on ollut 30 sekuntia tai 60 sekuntia, eli siinä mielessä ne käytännön hyödyt on tosi merkittävät silloin, kun on tämmöisiä sovellutuksia, missä tarvitaan niin kun korkeata nopeutta taikka sitten pientä viivettä. Joo, teknologiathan kehittyy voimakkaasti, eli on puhuttu paljon pilvipalveluista ja tekoälystä, ja nyt jos katsotaan, mihin suuntaan teknologia on kehittymässä voimakkaasti, mä itse uskon, että reunalaskennan merkitys, eli sinne niin kuin verkon reunalle ja sitten myöskin teollisen internetin laitteiden yhteyteen tuodaan enemmän älykkyyttä ja kykyä, ja siinä jälleen sitten niin kuin 5G-verkkojen merkitys on äärimmäisen suuri. Ja jos mä otan tämmöisen niin kuin kuluttajan kannalta esimerkin, niin otetaan esimerkki, että henkilöllä on sydämessä tahdistin, joka tunnistaa koko ajan, mikä tilanne sydämessä on, ja se tieto pitää koko ajan saada terveydenhuollon ammattilaisille. Henkilö menee vaikka Olympiastadikalle, joka on täynnä ihmisiä, niin nykyteknologian avulla voidaan varmistaa, että sieltä on aina se kapasiteetti saatavilla sille tahdistimelle. Eli tämän tyyppisiä käyttöskenaarioita tulee tosi paljon sitten myöskin näiden uusien teknologioiden myötä. Mun mielestä olisi tosi tärkeää, että jokaisella olisi pääsy teknologiaan, mahdollisuus hyödyntää teknologiaa ja osaaminen hyödyntää teknologiaa, ja sen takia myös tämmöinen digitaalinen yhdenvertaisuus Suomessa on tosi tärkeää. Kiitos DNA:n toimitusjohtaja Jussi Tolvanen. 5G Momentumin uutisista. Kiitos ja kuulemiin.